Kasvoillaan nyt toteutuu. Ei sitä tuntuu kalsaa. Joon pala ei koskaan muuta. Ei ole menossa minnekään. Ei missään tule minun luokseni. Minun luokseni. Vain tauluja paperilla sen suutun meistä. Asiaa miksikään muu. Ei se, että meillä oli retkemme. Eikä se, että meillä oli hetkemme. Oli ilmasti kukkaa siltä silti päivittyötä. Älä siis pelkää huone siitä, sillä meillä oli hetkemme. Muistan, että meillä oli hetkemme. Aika hyvä löytää. Moniko tuolla kohtaa?